aletaan asettautua paikoilleen. Siellä on vielä muutamia ilmoittautumassa. Odotetaan, että päästään tähän tasoon, missä on nämä piirien paikat. Ja kaikille puoluevaltuutetuille ja muille niin löytyy tästä kyllä omat jakkarat. Ja siellä ihan hyvä näkymä on myöskin sieltä seuraavalta tasolta. Mutta sen verran saadaan tätä kokouksen alkua rauhoitettua, niin päästään alkuun, vaikka sitten joku sitten liikkuukin sieltä. Pieni hetki. Ja vaan, rauhassa. Näin. Hyvät toverit, ihan ensin pyydän, että ne mukavat keskustelut, jotka tällä hetkellä on vielä kesken, niin jätettäisiin siihen hetken päästä seuraavaan pieneen taukoon. Ja päästään aloittamaan tämä kokous, vaikka siellä ilmoittautumiset on vielä kesken. Eli ei vähän naftisti aikaa tuohon ruokailuun, että se on ymmärrettävää, mutta saadaan kokous myöskin juoksutettua tämän iltapäivän aikana, niin hyvä. Hyvät toverit, hyvät puoluevaltuuston jäsenet, viime kerralla kokoonnuimme tammikuussa ja silloin tuskin kukaan osasi aavistaa, mitä maailma on meillä tänään. Venäjän aloitettua hyökkäyssodan Ukrainaan ei maailma ole ollut enää entisensä. Varmaan meidän kaikkien ajatukset on tänäänkin Ukrainassa. Me olemme asettautuneet tukemaan yhdessä muun Euroopan kanssa vankasti Ukrainan itsenäisyyttä, itsemääräämisoikeutta ja alueellista koskemattomuutta. Venäjän brutaalin hyökkäyksen edessä eurooppalaiset ja Euroopan unioni ovat yhtenäisempiä kuin kenties koskaan. Tilanne Ukrainassa on saanut meidät pohtimaan monia asioita myöskin omassa arjessamme uudelleen, niin henkilökohtaisessa elämässä kuin myös valtion ja kuntien tasolla. Me teemme kaikkemme ollaksemme valmiita, kun kohtaamme tämän sodan ja kriisin moninaiset vaikutukset Suomessa ja Euroopassa. Osin uusi tilanne on jo arjessamme läsnä, mutta samalla tiedostamme, että nyt nähdyt vaikutukset ovat varmaan vasta alkua. Me olemme varautuneita ja päivitämme valmiuttamme jatkuvasti. Suomen valmiustilanne on yleisellä tasolla erittäin hyvä, ja valmiuden sekä varautumisen eteen on tehty jo pitkään töitä. Kriittisestä infrasta ja maamme huoltovarmuudesta huolehditaan aina, myöskin normaalioloissa. Kun pyrimme tarjoamaan ukrainalaisille kaiken tuen heidän kriisinsä keskellä ja valmistautumaan sodan seurauksiin laajemmin, on samalla pidettävä huoli siitä, että tavanomainen elämä ja myöskin lainsäädäntötyö Suomessa jatkuu, ja yhteiskuntamme toimii normaalisti. Joudumme kamppailemaan myös keskuudessamme olevan koronapandemian kanssa. Kukapa olisi hallituskauden alussa uskonut, että sosiaalidemokraattien johdolla
luotsataan Suomea eteenpäin ajassa, jossa globaali pandemia pitää maailmaa otteessaan nyt jo 3. vuotta ja panssarivaunut vyöryvät Euroopan maaperälle. Hyvä puoluevaltuusto, sosiaalidemokraattien johdolla kriisien keskellä hallitus on toteuttanut suurimmat uudistukset vuosikymmeniin. Oppivelvollisuuden pidentäminen, sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistus, perhevapaauudistus, muun muassa nämä historialliset uudistukset ovat sitä perintöä, jonka jätämme tämän hallituskauden jälkeen seuraaville sukupolville. Osa tätä perintöämme on korkein työllisyysaste vuosikymmeniin. Viime vuonna laskun kääntynyt velkasuhde ja PK:n palautuminen jopa koronakriisiä edeltäneelle tasolle. Tämä kaikki on sosiaalidemokraattien johtaman hallituksen perintö, vaikka oppositio väittää jotakin muuta. Vaikka hallituskausi on kääntymässä loppusuoralle, riittää työtä vielä tehtäväksi. SDP pitää kiinni siitä, että loputkin hallituksen tavoitteista ja hankkeista saadaan suunnitellusti maaliin. Ilmastolaki tullaan saamaan voimaan ja Suomi hiilineutraaliksi vuoteen 2035 mennessä. Me uudistamme luonnonsuojelulain, me siirrämme työllisyyspalvelut kuntien vastuulle vuoden 2024 aikana. Me uudistamme kaivoslakia, samoin kiinteistöverotuksia. Tämä kaikki tulee vielä tämän hallituksen saavutuksiksi. Hyvät toverit, uudet aluevaltuustot ovat kokoontuneet ja järjestäytyneet maaliskuun aikana ensimmäistä kertaa, historiallisesti. Valtuutettumme alueilla ovat vahvasti mukana ympäri maan vaikuttamassa keskeisissä luottamustehtävissä hyvinvointialueiden perustuksiin. Meidän sosiaalidemokraattien vahvalla vaikuttamisella rakennetaan suomalaisten hyvinvoinnin palvelut. Samalla myös kuntien rooli tulee ensi vuoden alusta muuttumaan, kun sosiaali- ja terveys- sekä pelastustoimen järjestämisvastuu siirtyy uusille hyvinvointialueille. Hyvät toverit, tämä on myös tärkeä uudistus ja meillä merkittävä rooli myös tässä muutoksessa, minkä kunnat nyt tässä kohtaavat. Hyvät toverit, muutoksessa on myös aiemmin vakautta ja ennustettavuutta tuonut työmarkkinajärjestelmämme. Järjestelmä, joka on Suomessa pitkään mahdollistanut talouskasvun ja yhteiskuntarauhan. Nyt tätä järjestelmää koetellaan. Työnantajapuolen irtautuminen totutusta järjestelmästä on johtunut tilanteeseen, jossa paperialan lakko on kestänyt jo yli 90 vuorokautta. Se, että vaaditaan yksipuolisesti palkansaajille heikennyksiä, ei ole tasa-arvoinen asetelma neuvottelupöydässä. Toivon, että ratkaisuun päästäisiin mahdollisimman pian, mutta se vaatii aitoa neuvottelutahtoa työmarkkinaosapuolilta. Sillä jos luottamusta ei neuvottelupöydässä ole, ei myöskään neuvottelutahtoa löydy. Johtaa se väistämättä työmarkkinoiden epävakauteen ja sitä kautta vaikutukset koskettavat koko yhteiskuntaa. Sellaista kehitystä me emme tähän maahan halua, ja sellaiseen meillä ei ole varaa. Valtion työehtojen virkasopimus kirjoitettiin alle tällä viikolla, mutta kuntapuolella ratkaisua ei ole löytynyt. Kunta- ja hoitoalan henkilöstö on nyt monin tavoin arkemme ja hyvinvointine mahdollistajana, ja erityisesti koronakriisin aikana olemme saaneet nähdä, kuinka tärkeätä työtä he tekevät. Mikä arvo tällä on meidän koko yhteiskunnalle? Työehtosopimusneuvotteluja käydään nyt sovittelijan johdolla, mutta ratkaisuja tilanteeseen ei näytä helposti löytyvän. Neuvottelujen vauhdittamiseksi on myös aloitettu työtaistelutoimet, joihin työntekijöillä on täysi oikeus. Työtaisteluoikeutta turvaavat Suomen perustuslain ohella myöskin kansainväliset sopimukset. Se on oikeus, oikeusvaltion ja vapaan yhteiskunnan periaatteiden syvintä ydintä.
Julkisen sektorin ammattitaitoisen henkilöstön saatavuus on asia, joka vaatii panostuksia kaikilta osapuolilta, niin työnantajilta kuin myös maamme hallitukselta. Joillakin aloilla on nyt jo suuri työvoimapula, jonka taustalla on monia syitä. Muun muassa se, että koulutusmäärät ovat jääneet jälkeen, ja toisaalta veto- ja pitovoimaa pitäisi parantaa monin eri keinoin. Toivon, että näissä neuvottelussa löydetään yhteinen näkemys sopimukseen mahdollisimman pian, ja ymmärrän kuitenkin, että tilanne on varsin haastava. Hyvä puoluevaltuusto, pitkittynyt koronakriisi on osoittanut sen, että ratkaisevaa kriisin hetkellä on yksilön ja koko yhteiskunnan kriisin kestävyys, eli sana resilienssi, jota nykyään käytetään. Silloin on ensisijaisen tärkeää, että akuutin tilanteen hoidon ohella on myös kykyä luoda uskoa tulevaan ja samalla myös kykyä sopeutua muuttuviin olosuhteisiin. Sosiaalidemokraattinen politiikka on osoittanut paikkansa koronakriisin hoidossa ja hyvinvointivaltio olevansa paras vakuutus kriisien varalle. Me sosiaalidemokraatit olemme halunneet ja haluamme yhä jatkossakin varmistaa, että Suomi ja suomalaiset selviytyvät kriiseistä ilman vakavia iskuja. Me selviydymme, me sopeudumme, mutta samalla me luomme ja rakennamme uutta. Koronakriisin vuoksi kuntia ja yrityksiä on tuettu miljardeilla. Olemme halunneet turvata ihmisten hyvinvoinnin kannalta keskeiset palvelut ja työpaikkojen säilymisen. Työllisyys on nyt historiallisesti ennätyksellisen korkealla tasolla. Koronakriisin vaikutukset, sen isku, on ollut ihmisille ja taloudelle, koko yhteiskunnalle merkittävä, mutta on jäänyt huomattavasti vähäisemmäksi Suomessa kuin monessa muussa Euroopan maassa. Julkisen talouden velkasuhde kääntyi jopa tuntuvaan laskuun viime vuonna. Vaikka Venäjän käynnistämä sota Ukrainassa tuo epävarmuutta myös talouteen, näyttää siltä, että yhä työllisyyden kasvu jatkuu ja velkaantuminen pysyy kurissa myös lähivuodet, vaikka julkisessa keskustelussa toisenlaista mielikuvaa luodaan. Ensi viikon kehysriihessä tarvitsemme uusia toimenpiteitä, kun sota pakottaa meidät reagoimaan myös taloudellisesti. On selvää, että tarvitaan rahoitusta puolustukseen, sisäiseen turvallisuuteen ja kyberuhkiin varautumiseen. Myös maahanmuuttoon tarvitaan satsauksia, kun ennusteiden mukaan Ukrainasta pakenevia voi olla Suomeen jopa kymmeniä tuhansia. Nämä ovat asioita, jotka on nyt vaan hoidettava. Sota tarkoittaa ja on tarkoittanut myös esimerkiksi kuljetuskustannuksen tai maatalouden kustannusten nousua. Kuulimmekin näistä jo tällä viikolla erinäisissä paketeissa vastauksia ongelmiin vastaamiseksi. Emme saa myöskään unohtaa koronakriisin aiheuttamaa hoitovelkaa, hoivavelkaa tai oppimisvelkaa, joka kasvaa kiihtyvällä tahdilla korkoa, joka olisi myös maksettava nyt. Hoitotakuun ja hoitajamitoituksen rahoitus on saatava kuntoon. Myös hyvinvointialueiden toiminnan käynnistyminen edellyttää rahoituspäätösten päivittämistä. Ukrainan sota on alleviivannut ekologisen siirtymän tarvetta. Suomen on päästävä nopeasti irti fossiilisista polttoaineista ja niiden tuonti on saatava vähenemään. Kehysriihessä otetaan taas yksi askel energiamurroksessa. Samalla on otettava harppaus kohti tavoitteitamme tutkimuksen, kehityksen ja innovaatiopanosten tuntuvaa kasvattamista. Ammatillisen koulutuksen rahoitus on turvattava, jotta oppivelvollisuusiän nosto hyödyntää täysimääräisesti niin nuoriamme kuin koko yhteiskuntaa. Samalla meidän on kuitenkin osattava katsoa myös tätäkin kauemmas, ei vain seuraavaa kehysriihtä ja seuraavia vuosia. Lisäpanostuksia osaamiseen, TKI-menoihin, ekologiseen siirtymään
tai muuttuneen turvallisuusympäristön vuoksi puolustukseen tarvitaan myöskin tulevissa kehysriihissä. Kysymys kuuluukin, mistä saadaan tuloja näiden kaiken kattamiseen, niin että samalla varmistamme hyvinvointivaltion kestävän rahoituksen myös tulevaisuudessa. Työllisyyden ja tuottavuuden parantaminen ovat edelleen välttämätön osa julkisen talouden vahvistamista, ja tätä me teemme. Esimerkiksi TKI-investoinnit näkyvät julkisessa taloudessa vasta vuosien viiveellä. Siksi myös verotuksen uudistamista pitää olla lähivuosina mahdollisuus tehdä. Tarvitsemme sen osaksi rahoituspakettia. Omistamisen veropohjaa pitää tiivistää. Matalasti verotetut pääomat on tuotava tasapuolisemmin verotuksen piiriin ja verovälttelyyn on puututtava. Esimerkiksi osinkoverotuksen ongelmat on korjattava ja suurista tuloista pitää maksaa enemmän veroa kuin pienistä. Seuraavan hallituksen työtä tältä osin helpottaa jo sovittujen verouudistusten saaminen maaliin. Arvonnousuverolla varmistetaan, että Suomessa kertyneet sijoitustuotot verotetaan todellakin täällä. Ulkomaiset kiinteistösijoittajat ja kaivokset on myös saatava verotuksen piiriin. Kauan odotettu kiinteistöverouudistus on jo saatu lausuntokierrokselle ja tavoitteena on se saada voimaan vuonna 2024. Mutta meille tärkeää, todella tärkeää, on se, että pieni- ja keskituloisten verotusta ei kiristetä. Verotuksen oikeudenmukaisuuden merkitys korostuu tässä ekologisessa siirtymässä, jonka kustannukset koituvat raskaasti pienituloisille ja syrjäseudulla asuville. Tästä syystä erityisesti valvontavastuu on sosiaalidemokraateilla katsoa, että tässäkin pidetään kaikki mukaisesti ja oikeudenmukaisuus toteutuu. Hyvät toverit, ennätystyöllisyys ja julkisen talouden vahvistuminen kriisin keskellä ovat merkkejä siitä, että sosiaalidemokraattisia vaihtoehtoja tarvitaan myös seuraavien vaalien jälkeen. Meidän vaihtoehtomme on rakentaa turvaa ja vakautta epävarmojen aikojen yli. Me rakennamme Suomea, jossa kukaan ei jää yksin, vaikka maailma koettelisi, vaikka siellä olisi pandemia tai sota tai muuta epävarmuutta. Vaihtoehtonamme ei ole horjuttaa turvaa heiltä, jotka sitä tarvitsevat eniten, ja antaa sitä heille, joilla sitä on jo riittämiin. Vaihtoehtomme on katsoa kauas, viedä Suomi myös kohti 2030-lukua. Tehdä yhteiskunnastamme entistä enemmän hyvinvoiva, osaava, ekologinen, innovatiivinen, menestynyt ja turvallinen. Tänään on tasan vuosi seuraaviin eduskuntavaaleihin, ja kevään aikana asetetaan myös ensimmäiset eduskuntavaaliehdokkaat. Nyt on hyvä aika miettiä, olisitko juuri sinä sopiva henkilö puolueen eduskuntavaaliehdokkaaksi. Me tarvitsemme ehdokasjoukkoon osaajia, asiantuntijoita hyvin laajasti eri alueilta, mutta myös moninaisuutta ja näkemystä eri elämäntilanteisiin elämän varrella. Mutta ehdokkaiden lisäksi tarvitaan myös tekijöitä. Yksikään ehdokas ei pääse vaaleissa läpi omin voimin. Yksiäkään vaaleja ei voiteta ilman suurta aktiivien joukkoa. Olipa apu pientä tai suurta, se on joka tapauksessa merkittävää yhteistä tekemistä. Meistä jokaista tarvitaan, jotta ensi keväänä Suomea johdetaan sosiaalidemokraattisten arvojen pohjalta myöskin seuraavat 4 vuotta. Hyvät puoluevaltuutetut, näillä sanoin tervetuloa ja julistan puoluevaltuuston kokouksen avatuksi. Onko meillä mikrofoni? Tämä mikrofoni auki. On. Näin kohta 1, eli kokouksen avaus, on käyty läpi ja siirrytään kohtaan 2. Todetaan puoluevaltuuston jäsenten läsnäolo. Meneteltään siten, että varsinaiset kokousedustajat ja puhe- ja esitysoikeudet
valtuutetut sekä läsnäolo- ja puheoikeutetut henkilöt merkitään kokouksen pöytäkirjaan sen mukaisesti, kun ovat ilmoittautuneet kokouskansliaan. Tähän mennessä kokoukseen on ilmoittautunut 57 varsinaista kokousedustajaa 61. Voitanemme todeta kokoukseen ilmoittautuneiden määrän. Nyt semmoinen huomio, että minulta puuttuu tuo nuija, mutta jos mä käytän tätä, näin. Todetaan, että kokouskanslian ilmoittautuneilla puolueen jäsenillä ja median edustajilla on läsnäolo-oikeus kokouksessa puolueen puheenjohtajan poliittisen tilannekatsauksen ajan. Ja sääntömääräisten osallistujien lisäksi eduskuntaryhmän jäsenillä ja piirien puheenjohtajilla on puhe- ja läsnäolo-oikeus koko kokouksen ajan. Myös pääministerin esikuntaan kuuluvilla ja kokouksen työtehtävissä olevilla on tietysti läsnäolo-oikeus. Muuton loppukokous pidetään suljetuin ovin. Todettainen tämä. Todettu. Ja totesimme äsken, että 57 varsinaista valtuutettua on paikalla. Ja nuijakin löytyy. Kiitoksia. Näin kohta 2 on tullut loppuun käsitellyksi. Seuraava kohta 3, todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Kutsu tähän puoluevaltuuston kokouksen on lähetetty puolueen sääntöjen 34. pykälän määräämällä tavalla ja ajassa sekä päivätty 24. päivä helmikuuta 2022. Kun kokouksen lisäksi on ilmoittautunut 57 varsinaista kokousedustajaa, voimme todeta tämän kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi ja osallistujamäärältään päätösvaltaiseksi. Tästä keskustelua. Keskustelu päättyy. Todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Kohta 4. Suoritetaan kokouksen järjestäytyminen. Ensimmäiseksi kokouksen sihteerit ja puoluehallitus esittää kokouksen sihteereiksi Ville Wallin ja Leila Vasamaa puoluetoimistolta. Keskustelua asiasta. Keskustelu päättyy. Ville Wallin ja Leila Vasamaa valittu. Sitten 2 pöytäkirjan tarkastajaa. Puoluehallituksen esitys on Siiri Muhonen Keski-Suomesta ja Joakim Kärkkäinen Savo-Karjalasta. Tästä asiasta keskustelua. Keskustelu päättynyt. Valittu Siiri Muhonen ja Joakim Kärkästä. Seuraavana kohtaa ääntenlaskijat. Puoluehallituksen esitys on Anne Paavilainen Satakunta, Heikki Moilainen Häme ja Kirsi-Maria Jokinen Varsinais-Suomi. Tästä aiheesta keskustelua. Ei keskustelua. Valittu Anne Paavilainen, Heikki Moilainen ja Kirsi-Maria Jokinen. Näin kohta 4 loppuun käsitelty. Seuraava kohta 5. Hyväksytään kokouksen esityslista. Te olette kaikki olette saaneet kokouksen esityslistan ja voitaneet hyväksyä tässä esitetyssä muodossa. Avataan keskustelu. Keskustelu päättynyt. Esityslista hyväksynyt ja samalla muistutan, että viime syksynä hyväksytty kokouksen järjestyssääntö, sitä ei joka kerta käydä uudestaan, vaan se on voimassa yhä edelleenkin, jotenka puheenvuorot pyydetään näillä kirjallisilla lapuilla, tuoden ne tänne, merkiten siihen, mihin kohtaan haluaa käyttää puheenvuoron ja oma nimi ja piirijärjestö. Ja myöskin se, että puheenvuorojen pituus on maksimissaan 3 minuuttia. Nämä hyväksyttäneen hyväksytään. Seuraavaksi siirrytään kohtaan 6, poliittinen tilanne. Ja tässä kohtaa puheenvuoron tulee pitämään tietysti puheenjohtaja pääministeri Sanna Marin. Hyvät ystävät, heräsimme 24. helmikuuta erilaiseen maailmaan. Venäjän sotilaallinen hyökkäys Ukrainaan oli alkanut ja se ylitti kaiken inhimillisen ymmärryksen rajat. Venäjän toiminnan myötä
Koko Euroopan turvallisuusympäristö muuttui yhdessä päivässä. Sota palasi voimalla eurooppalaiseen todellisuuteen. Venäjä ei ole se naapuri, jonka ajattelimme sen olevan. Suomen ja Venäjän suhde on muuttunut peruuttamattomalla tavalla Ukrainan sodan myötä. Venäjä rikkoo toiminnallaan räikeästi kansainvälisiä sopimuksia, joihin se on itsekin sitoutunut. Se on hylännyt toiminnallaan kaikki Euroopan turvallisuuden keskeiset perusperiaatteet. Tässä uudessa tilanteessa ja muuttuneessa turvallisuusympäristössä myös meidän tulee arvioida kaikkia keinoja Suomen ja suomalaisten turvallisuuden varmistamiseksi. Meidän on nyt vakavasti pohdittava omaa asemoitumistamme ja suhtautumistamme sotilaalliseen liittoutumiseen. Tämä on tehtävä huolellisesti, mutta ripeästi, käytännössä tämän kevään aikana. Hyvät toverit, Ukrainassa on käyty nyt sotaa reilut 5 viikkoa. Venäjä on jatkanut hyökkäystään Kiovan laitamilla, Itä-Ukrainassa sekä etelässä, josta meille on välittänyt järkyttäviä kuvia esimerkiksi Mariupolista. Venäjä ei ole saavuttanut synkkiä tavoitteita ja Ukrainan asevoimat ovat onnistuneet lyömään venäläisjoukkoja monilla suunnilla. Neuvotteluyhteyksiä on jatkettu tällä viikolla Istanbulissa, Turkissa. Välitysyrityksiä on ollut lukuisia ja niitä tarvitaan. Tämä on antanut myös toivoa. Samalla puhutaan yrityksistä käyttää neuvotteluteitä vain entistä sakeamman propagandan hyväksi. Ukrainalaiset ovat rohkeita ja periksi antamattomia. He taistelevat demokratian ja koko Euroopan puolesta, ja he ansaitsevat kaiken tukemme ja kunnioituksemme. Hyvät ystävät, kyse ei ole vain siitä, voittaako Ukraina. Kyse on siitä, milloin he voittavat. Sydämissämme he ovat jo voittaneet. Euroopan unioni on ollut toimissaan päättäväinen, nopea ja ennennäkemättömän yhtenäinen. Olemme yhdessä asettaneet mittavia taloudellisia pakotteita Venäjää kohtaan. Pakotteiden vaikutukset ovat valtavia ja niiden jäljet ulottuvat pitkälle. Asettamalla voimakkaita pakotteita ja tukemalla Ukrainaa taloudellisesti, materiaalisesti ja myös aseellisen avun kautta pyrimme parantamaan Ukrainan neuvotteluasetelmaa suhteessa Venäjään. Olemme myös valmiita kiristämään sanktioita entisestään. Pakotteitakin pidempiaikainen vaikutus Venäjän talouteen on luottamuksella. Luottamus Venäjään on mennyt ja paljon pitää tapahtua, että tämä muuttuisi. Euroopan unioni ja läntinen maailma on yhtenäisempi kuin koskaan. Venäjä on yksinäisempi kuin koskaan. Suomi on osana Euroopan unionia ja kansallisesti tukenut Ukrainaa monin tavoin. Olemme myöntäneet Ukrainalle 14 miljoonaa euroa lisätukea aikaisempien yhteistyöohjelmien lisäksi ja antaneet materiaaliapua Euroopan unionin pelastuspalvelumekanismin kautta. Tämän lisäksi olemme luovuttaneet Ukrainalle sotilaallisia suojavälineitä, varusteita ja aseistusta. Suomi tulee tukemaan Ukrainaa niin kauan kuin on tarpeen. Me emme sulje silmiämme, emme turru julmiin sotatoimiin tai totu ihmisten hätään. Me tuemme Ukrainaa myös maan jälleenrakennuksessa sodan jälkeen. Tällä hetkellä ukrainalaiset ihmiset joutuvat suojautumaan ja pakenemaan. Yli 10 miljoonaa ukrainalaista, 1/4 väestöstä, on joutunut jättämään kotinsa. Ukrainasta on lähtenyt 3,8 miljoonaa ihmistä pakoon. Suurin osa heistä on jäänyt Ukrainan naapurivaltioihin, osa on jatkanut matkaansa kauemmas. Suomeen on tähän mennessä saapunut noin 14 000 ukrainalaista. Haluamme auttaa ukrainalaisia ja olemme valmiita vastaanottamaan vielä enemmän pakolaisia. Nämä ihmiset ansaitsevat nyt kaiken avun. Meidän on varmistettava, että täällä on tarjolla töitä, asuntoja, päiväkotia, koulupaikkoja sekä muita palveluita niitä tarvitseville. Meidän on pidettävä huolta siitä, että ukrainalaiset voivat elää mahdollisimman tavallista arkea. Tämä on tärkeää, sillä heidän tehtävänsä on myöhemmin jälleenrakentaa maansa sodan jälkeen. Ukrainan asia on meidän asiamme. Hyvät kuulijat, Venäjän hyökkäyssota Ukrainaa vastaan ei ole vain eurooppalainen kriisi. Venäjä ei ole rikkonut ainoastaan Euroopan turvallisuusjärjestyksen perusperiaatteita. Ukrainan asia on aidosti koko maailman yhteinen asia. Kyseessä on YK:n turvallisuusneuvoston pysyvän jäsenen mitä räikein hyökkäys kansainvälistä oikeutta
YK:n peruskirjaa ja sen takaamaan rauhaa ja turvallisuutta vastaan. Laaja kansainvälinen yhteisö seisoo Ukrainan tukena. Yhdistyneissä kansakunnissa 140 maata on osoittanut tukevansa Ukrainaa ja hylänneensä Venäjän mitä käsittämättömimmät valheet. Mukana on sellaisiakin maita, joille puolen valitseminen on vaatinut rohkeutta. Kaikkien tulisi yksiselitteisesti tuomita Venäjän hyökkäys, sillä jos Venäjä pystyy rikkomaan yhteisiä sääntöjämme näin räikeästi ja häpeilemättä, mihin enää pystymme yhdessä? Olemme kerta toisensa jälkeen YK:ssa ja Euroopan unionina lähettäneet selvän viestin niille, joilta tämä rohkeus ja uskallus puolustaa yhteisiä sääntöjä on syystä tai toisesta puuttunut. Viestimme Kiinalle eilisessä EU- ja Kiinan välisessä huippukokouksessa oli selvä. Kiinalla on erityinen vastuu pyrkiä vaikuttamaan Venäjään sotatoimien lopettamiseksi. Arvostan syvästi sitä johtajuutta, jota YK:n pääsihteeri Guterres on osoittanut vaatimalla selkein sanoin Venäjää lopettamaan hyökkäyksensä. Hyvät toverit, globaalin pandemian aikana olemme kaikki nähneet, kuinka tärkeää on, että varaudumme Euroopassa kaikenlaisiin tilanteisiin. Meidän on pyrittävä irti riippuvuuksistamme sekä vahvistettava omavaraisuuttamme ja liikkumavaraamme. Euroopan strateginen autonomia onkin nähtävä ennen kaikkea Euroopan kyvykkyyksien vahvistamisena. Pandemia ja Euroopassa riehova sota ovat tuoneet kipeästi esille sen tosiasian, että Eurooppa ei voi olla riippuvainen muista maista ja alueista kriittisissä kysymyksissä. Meidän onkin pyrittävä parempaan omavaraisuuteen yhteiskunnan kriittisten toimintojen osalta. Tämä koskee esimerkiksi energiaa, ruokaa, lääkinnällisiä välineitä ja puolustustarvikkeita, mutta myös teknologiaa ja osaamista. Näillä kaikilla on kytkös kansalaistemme turvallisuuteen ja yhteiskuntiemme toimivuuteen kaikissa tilanteissa. Eurooppa on riippuvainen venäläisestä energiasta, ja sillä on vakavat vaikutukset. Me käytännössä rahoitamme Putinin sotaa Ukrainassa ostamalla Venäjältä energiaa. Tilanne on kestämätön, eikä se voi jatkua. Meidän on irtauduttava Venäjältä tuotavasta kaasusta, öljystä ja hiilestä niin pian kuin mahdollista. Tämän olemme myös yhdessä Eurooppa-neuvostossa todenneet. Samalla kun kehitämme Euroopan yhteistä vastausta aikamme haasteisiin, on meidän parannettava myös Suomen omaa varautumista ja huoltovarmuutta. Olen tyytyväinen siitä, että kaikki eduskuntapuolueet ovat laajasti ilmaisseet tukensa puolustusmäärärahojen kasvattamiselle. Teemme sen osalta päätöksiä ensi viikon kehysriihessä ja lisätalousarvioprosesseissa. Meidän on lisättävä määrärahoja myös sisäisen turvallisuuden vahvistamiseen, kyberturvallisuuteen ja hybridivaikuttamisen torjuntaan. Kansallisen varautumisen parantamiseksi olemme perustaneet varautumisen ministerityöryhmän. Sen tehtävänä on käydä läpi Ukrainan sodan vaikutuksia Suomen talouteen ja huoltovarmuuteen. Hyvät toverit, kuten puheeni aluksi totesin, maailma on muuttunut. Venäjän julma hyökkäys Ukrainaan järisytti koko Euroopan turvallisuusarkkitehtuuria tavalla, jolla on peruuttamattomia seurauksia. Nyt meidän on tehtävä arvio siitä, mitä vaikutuksia tällä on Suomen ja suomalaisten turvallisuuteen. Arvio on tehtävä huolella, avoimesti ja kaunistelematta. Hyvät ystävät, minulle Suomen ja suomalaisten turvallisuus on kaikkein tärkeintä. Hallitus antaa huhtikuussa eduskunnalle ajankohtaisselonteon, jossa arvioidaan turvallisuus- ja toimintaympäristön muutosta ja sen seurauksia Suomelle. Selonteko käsittelee Suomen ulkoturvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa, mutta myös muuttuneen tilanteen, taloudellisia vaikutuksia, huoltovarmuutta, varautumista sekä rajaturvallisuutta, kyberturvallisuutta ja hybridivaikuttamista. Eduskunta tulee osaltaan käsittelemään ajankohtaisselontekoa tulevien viikkojen aikana. Suomen pitkä ulko- ja turvallisuuspoliittinen linja on ollut, että Suomella on mahdollisuus halutessaan hakea NATO-jäsenyyttä. Suomen ja Euroopan turvallisuusympäristön muutos asettaa meidät tilanteeseen, jossa asemaamme ja valintojamme on väistämättä tarkasteltava. Sitä turvallisuusympäristöä, johon Venäjäkin kuului ja jonka varassa rakensimme vakautta, ei enää ole. Olemme taiten kehittäneet kansainvälistä puolustusyhteistyötä Ruotsin, Norjan, Yhdysvaltojen sekä esimerkiksi Iso-Britannian kanssa. Suomen NATO-kumppanuutta on tiivistetty hyvin pitkälle. Suomi on johtavia EU-jäsenvaltioita kehitettäessä yhteistä turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa. Meille Euroopan unionilla on vahva yhteisvastuun merkitys.
Euroopan unioni on meidän turvallisuusyhteisömme. Meidän tulee kuitenkin olla rehellisiä itsellemme ja muille nykyisen linjamme rajoista. Meidän tulee arvioida huolellisesti NATO-jäsenyyteen liittyvät mahdollisuudet ja riskit, sekä liittyminen että liittymättä jättäminen ovat valintoja, joilla on seurauksia. Meidän on arvioitava niin lyhyen kuin pitkän tähtäimen vaikutukset. Samalla meidän on pidettävä kirkkaana mielessä tavoitteemme. Suomen ja suomalaisten turvallisuuden varmistaminen kaikissa tilanteissa. Suomen oman parlamentaarisen prosessin osalla on erittäin tärkeää, että käymme tiivistä keskustelua myös muiden maiden kanssa. NATO ja sen jäsenmaat ovat kaikissa yhteyksissä osoittaneet yhtenäisyyttä sekä johdonmukaisuutta avoimien ovien politiikan jatkumisen puolesta. Ovet ovat auki suhdanteista riippumatta. Meillä on hyvä ja tiivis keskusteluyhteys Ruotsiin. Olen viimeisen reilun kuukauden aikana tavannut ja keskustellut Ruotsin pääministeri Magdalena Anderssonin kanssa useita kertoja ja tavannut myös puolustusministeri Peter Hultqvist. Suomen ja Ruotsin yhteisenä tavoitteena on vahvistaa Itämeren alueen turvallisuutta ja pohtia, minkälainen turvallisuusarkkitehtuuri vastaa parhaiten Pohjois-Euroopan tarpeita. Jatkamme yhteyksien ylläpitämistä ja keskustelua myös muiden maiden kanssa. Hyvät toverit, myös SDP:ssä on nyt aika käydä keskustelua suhtautumisestamme Suomen NATO-jäsenyyteen. Toivon teiltä näkemyksiä ja kysymyksiä, joihin voimme yhdessä etsiä vastauksia. Meidän on nyt aika arvioida omaa kantaamme. Pyydän teiltä rohkeutta ja ennakkoluulottomuutta sekä luottamusta arvioida, mikä on isänmaan etu. Tärkein kysymyksemme on se, miten parhaalla mahdollisella tavalla varmistamme Suomen ja suomalaisten turvallisuuden. Tulemme linkittämään kannan muodostuksemme yhteen eduskunnan prosessin kanssa. Näen, että meidän tulisi muodostaa kantamme samalla vahvalla menettelyllä, jota käytämme hallitusohjelman hyväksymiseksi ja hallituksen osallistumisen päättämiseksi. Tämä tarkoittaa sitä, että päätöksiä puolueen linjasta tehtäisiin ylimääräisessä puoluevaltuuston kokouksessa yhdessä SDP:n eduskuntaryhmän kanssa. Tänään käymme siis lähetekeskustelun ylimääräistä puoluevaltuuston kokousta varten. On tärkeää, että meillä on käytössämme kaikki tarpeellinen tieto päätöksenteon tueksi. Ylimääräinen puoluevaltuuston kokous järjestetään sen jälkeen, kun parlamentaarinen prosessi on edennyt ja päätöksenteon edellytykset täyttyvät. Tämän yhteisen keskustelun ja prosessin aikana tulen myös kertomaan oman kantani Suomen NATO-jäsenyyteen. Hyvät toverit, meillä on siis edessämme isoja päätöksiä. Mutta me olemme valmiita. Emme ole ennenkään pelänneet niiden asioiden edessä, jotka vaativat meiltä kansakuntana rohkeutta, viisautta ja päättäväisyyttä. Kiitos. Kiitoksia. No niin, kiitoksia. Nyt kuuluu tästäkin mikrofonista. Hienoa, kiitoksia Sanna todella ajattelemisen aihetta meille kaikille ja isoista kysymyksistä todellakin on niin kuin nyt tämän kevään aikana otettava kantaa. Nyt meillä on seuraava ohjelma järjestys niin, että meillä on pieni kahvitauko ja kahvitauon aikana pyydämme mediaa ja niitä henkilöitä.